Tervetuloa KD Dairy-palveluun. Tässä videossa näytämme sinulle vaihe vaiheelta, kuinka tarkastelet ja hallitset raportteja. Avaa ensin KD Dairy-sovellus. Siirry aloitusnäytöstä Raportit välilehdelle. Täällä näet kahdenlaisia raportteja, päivittäinen raportti ja kuukausittainen raportti. Päivittäisessä raportissa voit tarkastella päivittäisiä maito- ja tuotekirjauksia. Valitse päivämäärä, jolta haluat nähdä raportin. Päivämäärän valitsemisen jälkeen sovellus näyttää raportin tiedot näytöllä. Voit tarkistaa kaikki kirjaukset suoraan tästä osiosta. Voit myös käyttää suodattimia, kuten asiakastyyppi, maitotyyppi ja aika. Jos sinun on muokattava, poistettava tai tulostettava kirjaus, voit tehdä sen tästä. Tarvittaessa voit myös viedä raportin arkistoosi. Kuukausittaisessa raportissa voit tarkastella kaikkien asiakkaiden kuukausittaista raporttia. Täällä voit valita kuukauden, jolta haluat nähdä raportin. Voit myös käyttää suodattimia, kuten asiakastyyppi ja maitotyyppi. Sitten näet kunkin asiakkaan kuukausittaisen raportin valitulta kuukaudelta. Tämä helpottaa meijerin suorituskyvyn ja tapahtumien seurantaa. Näin tarkastelet ja hallitset raportteja helposti KD Dairy-sovelluksessa. Kiitos sovelluksemme käytöstä.